Menee vähän vaikeaksi. Kauneita aikaa rakkauden, kirkkainta päivää, yhdentä yötä, kanssasi viettää sain. Nuo kuljina silmissäni, häväsin hummut ystävän, ilot ja surut, ne kullan murut, kaikki on muistoja vain. No niin, hyvä kuva. No niin, hyvä Niina. Eikä olisi mitään huolta. Tää on valssi. Ai. Ei ollut ripasta eikä tanhua. Meinaatko voi tanssia?